Batman, stealth-koneesi on tuonut sinut vaivihkaa jääsaarelle. Professori Gangrene piileskelee jossakin saarella. Tämä saari on salakavala. Tämä lumen peittämä ja vuoristoinen saari tulee koettelemaan rajojasi. Vakoilukamera. Actionman, pystytä leiri tänne. Saari on täynnä professori Gangrenin hypnotisoimaa sotaväkeä. On tärkeää, että tutkit saaren ensin kiikareita. Sinun on otettava vihollisista mahdollisimman monta vakoilukuvaa. Vain niin voit turvallisesti jatkaa eteenpäin. Suorituksesi tekee minun vaikutuksen. Hyvin menee. Se on 10. vihollinen. Härjää erinomaisesti. Wow, jo 15 täynnä. Gangrene jää alakynteen. Hyvin huomattavasti. Olet havainnut tarpeeksi monta vihollista päästäksesi jatkamaan, Action Man. Onneksi olkoon. Ja matkaa. Action Man, sinulla on tarkkuuskivääri. Ammu mahdollisimman monta vihollista. Näin toimimalla varmista turvallisemman etenemisen. Liikuta aseen tähtäintä ympäriinsä. Tämä on hyvä! Upea, hyvin tähän. Olet varmasti kaikkein mahtavin sankari. Tämä on hyvä! Upea, hyvin tähdätty. Tämä on hyvä!
Etenemisen pitäisi olla nyt paljon turvallisempaa, eikö mä? Ja mennään. Hienoa. Pääsit tämän seikkailun loppuun. Kuinka monta tehopistettä keräsit? Eteenpäin pääsee vain edessä olevan vuoren poikki. Sinun on kiivettävä jäistä kallion seinämään, mutta varo, X-Man. Gangreenillä on täälläkin puolustuslaitteita ja jää on todella liukasta. Etsin sinut, Gangreen! Olet jo melkein perillä. Huippunäkyvissä, X-Man, anna mennä. Onneksi olkoon, X-Man. Olet saavuttanut huipun. Minnekäs nyt mennään? Löysin jetpackin. Taidankin lentää ylös kalliolle. Jetpack. Voit käyttää jetpackia tässä, X-Man. Sitä, joka on mukana ilmatyynyalus Hydrojetissä. Lennä ylös kallion seinämään. Varo! Gangreenillä on puolustuslaitteita täälläkin. Paina nappia käyttääksesi boostia. Woo!
melkein perillä, Action Man. Pärjää tosi hienosti. Super Action Man! Rikollisten murskaus voimaa! Benji. Aikaisemmin ottamasi valokuvat paljastavat, että professori Gangreen on käyttänyt mielenhallintalaitteita näihin eläimiin. Monet niistä ovat tuon rotkon pohjalla. Yritä pelastaa ne Benji-köydelläsi, Action Man. Paina nappia irroittaaksesi mielenhallintakypärät pingviineiltä. Tämä on hyvä! Hienoa! Pääsit tämän seikkailun loppuun. Kuinka monta tehopistettä keräsit? Skidu. Olet melkein saavuttanut Gangreen. Hän yrittää paeta autiomaan yli supersaastuttavalla ilmatyynyllään. Anna mennä, Action Man! Hän on melkein kiikissä.